Sitten mennään varmaan illalla tuohon ylös, jos me tulee alas sen. Ne lasin siirryttiin, ne just heittää tuohon ylhäältä, koska se kallio ylös, niin sen jälkeen lasin siirryt kaikkea. No. Aina kokeilin ruotsiikin. Tää on niinku salamalla siskenä. Tää on niinku halkeilu ja pamahdellu. Mitäkään noja on tuolla, noin sivuus. Area.
elämää. Suomi tässä mainosta siis on yhteydessä. Toi on Suomi tunnetumpi maisema. Tämmöinen hieno kirjapari tai tämmöistä, mitä nyt oli koko mainosta. Oli Forum nyt on kaikki sponsorit, kaikki kaverit keskustelua. Mutta on kaikki näitä, mitä siellä. Mä otan ne niin sen mä voin sanoa. Sehän oli se juttu, se ei ollut parodia. Mä en sano, kenne sanoa. Se oli pokkana ilostettu Richard Hartman. Mutta sitten kaikki maailmalle Itialainen. So where are you from? Oh, the north. Really? That's weird. That's right. Sama just se rinta palvelu. Next, I have some. Ah, meillä on ensimmäinen musta elokuva. We are so good. My head. No, the Witcher already did that. Yeah, it's only more that makes it all better. Joo,
vitsi nää kirjata. Kyllä, että sisällissä. Eihän tää suljettu. Thank you.
Siitä oli, me ei sitä kiinni siinä kuulu, että se jää kohtaa olisi. Niitä on mitään kiinni. Thank you.
Kato Joni. Tää on lemppari juttu. Kato kun hieno lepolassi. Ympärillä on rakennettu, jos joku pitää ne elossa. Kato, kun on kivasti laitettu täydet. Onkaan olemassa olosta, mä en tiedä mitä. Mennään tästä sillaan. Thank you.
Paska blokki. It's my weirdo blokki. That looks really good, not family. HSL on täälläkin. Mitä vittää? Thank you.
Mä haluan sinne.